Ja mut viikon tärkeä puheenaihe on ollut se, että Pumptsipum tulee takaisin, koska nostalgia on nyt in. Sen innoittamana Maikkarille yritettiin myydä myös uut versio 10 tonnista, mukana pelkkiä poliitikkoja. No eihän siitä helvetti tullut mitään, kun 10 tonnissa idea se, että pitäisi ymmärtää, mitä toinen selittää. Mut eihän poliitikot ymmärrä toisiaan ollenkaan. Kattokaa vaikka. Ihan mukavaa iltaa kaikille. Menevien visailujen ja kaiken sellaisen, mikä ennen oli coolia, mutta nykyään tuntuu kornilta ystävänä. Tässä tulee naftaliinista kaivettu 10 tonni. Tosin sopeutustoimien jälkeen tästäkin piti leikata yli puolet pois. Tervetuloa siis mukaan. Tämä on 2,5 tonnia. No niin, viime kerralla jäätiin kiperään tilanteeseen, kun kukaan ei tunnistanut Erkin sanaa kognitiivinen dissonanssi. Itse kun en sellaisissa elä, se ei yllättänyt minua mitenkään. Julistaudun nyt tämän rahvaanomaisen kisailun moraaliseksi voittajaksi. Ja ei muuta kuin reippaasti eteenpäin. Sauli kysyy seuraavaksi. Vihje kuuluu. Tällä on siivet, nokka. Ja saattaapa sen näin syksyn aikaan nähdä eteläänkin lentävän. Mitä sanoo Erkki? Kyseessä on mitä ilmeisimmin lintu, mutta koska haluan vastata jotain älykkäämpää, sanon, että kyseessä on Suomen ilmatilaa aggressiivisesti loukannut USA-hävittäjä. Ei, sanon sittenkin, että artikla 7, jota on sovellettu yleiskokouksessa vain kerran. Kiitos. Hetkinen, ei. Vastaan eivät ole sukua toisilleen. Ei, vastaan sittenkin Antti Nyleen. No niin, kiitos Erkeä. Mitä sanoo Timo? Lintua tässä nyt kaupataan, mutta totta olen luvannut puhua. Niin se menee, että nokka on kohti vaaleja, vaikka siipi on maassa, niin ylös se vielä nousee kuin Elian tuliset vaunut. Niin kuin Vennamo aikanaan Timo pojalle opetti, että jos ne yrittää saada sua lintua sanomaan, niin sano kala. No niin, entä Antti? Tarkemmin vielä. Pieleen meni. Mitä sanoo Ville? Siis ihan oikeesti. Siis linnultahan toi kuulostaa. Mut mä olen ihan varma, että Timo Soini on sanonut, että lintu, joten mä sanon, että kala. No niin, Sauli, tiedätkö mitä täällä nyt kävi? No veikkaan, että sanomiseni ymmärrettiinkin taas kerran tahallaan väärin. Kyllä näin on. Kukaan ei tiennyt. Oikea sana oli lintu. Täällä tarjottiin kalaa ja Antti Nyleeniä. Ja mikä se oli, mitä Rinne ehdotti? Niin hän ehdotti tuota. No mutta voi voi. Ihan mukavia vastauksia kaikki. Erkki vuoro kysyä. Huomattuani kilpakumppanieni täydellisen yleissivistyksen puutteen päätän nyt ottaa hieman helpomman sanan. Minulla ei ole aavistustakaan, mikä tämä on. Soini. Kampa. Antti. Hää? Ville. Kampa. Sauli. Niin, asioita, joista Erkillä ei ole aavistustakaan. Nöyryys, toisten ihmisten kunnioittaminen, cheek. Vastaan kuitenkin sen, mikä tuli ensimmäisenä mieleen. Vastaan kampakin. No voi ei. Nyt täällä on kaikki tienneet. No kuule vain niin. Cry me a river. No ton mäkin olisi tiennyt. Olisi Erkki vaan semmoinen nukkavieru. Kyllä nyt, Sauli, vastauksen pitäisi jo tulla. Saisiko sen Soni-selityksen kuulla vielä kerran? Kerrotko, Timo, vihjeen vielä ihan kokonaisuudessaan? Mikä se on se ilmiö, mikä syntyy, kun puisto-osasto latte-kommunistit aloittaa katkeran marinan, kun joku meidän varavaltuutettu on mennyt huppupäässä polttamaan ristin vastaanottokeskuksen pihassa? Kyllä nyt on pakko sanoa, että jo ohi. No niin, Timo, täällä ei kukaan ole nyt tiennyt. Kerro nyt meille, mikä se sana on. Se on suhmurhumppa. Ei tuo ole mikään oikea sana. Olen tainnut sen ihan itse keksiä. En muista, olinko minä vai Jusula. No kyllä täällä pitäisi sellaisia sanoja esittää, mitkä kaikki joskus aikaisemminkin kuullut.
Ei tästä nyt oikein tunnu tulevan yhtään mitään. Ole hiljaa, Antti. Minä en jaksa enää hetkeäkään esittää, että ymmärtäisin sanaakaan, mitä sinä puhut. Olkoonkin sinun vuoro, mutta sinä mumiset itsesi seuraavaan hallitukseen. Minä haluan antaa vuoron Niinistölle. Okei, kiitos. Siis ihan oikeasti. Et sinä vaan Sauli Niinistö. Sauli on tolkun ihminen, eli järkevän ja tyhmän ihmisen välissä oleva puoliksi tyhmä ihminen, joka varmasti osaa kysyä tähän väliin hyvän ja asiallisen kysymyksen. Kiitos. Tämän kolmikirjaimisen loppupäätteen kuulet usein allekirjoittaneen sanomana, kun haluan myös sanomaani korostaa kiin. Voi voi. No nyt se sieltä lipsahti kiinni. Voi hempatti tätä sekoilua. Onko tosiaan niin, ettei tämä porukka pystynyt yhtä järkevää 2,5 tonnia kierrosta vetämään? Minä kuulkaa teille näytän. Poikkeuksellisesti henkilöä haetaan. Kukaan suulas kansantaiteilija, joka on kerrosaterian päässä sydänkohtauksesta ja joka johtaa puoluetta, joka suhtautuu faktoihin vitseinä? Soinin Timppa. Entä kukaan äijä feministi, joka ei ole äijän käsitys feminististä eikä feministin käsitys äijästä? Antti Rinne. Ja kukas hän on? Suihkua karttava porvarissuvun tohtori ja saattaa hän päänsä hanuristaankin löytää. Erkki Tuomi Oja. Ja kukas on hän? On onnistunut pitämään todellisen luonteensa suomalaisilta niin hyvin piilossa, että kansa edelleen rakastaa häntä. Sauli Niinistö. Ja viimeisenä, muttei ensimmäisenä. Kuka on lipidonsa alati hukkaava puoluejohtaja, joka onanonin jälkeen pyytää kädeltään anteeksi? Siitä saitte. Ei ollut Microsoft-henkistä tämä. Tietääkö kukaan, että milloin ne matkat jaetaan? Ja saanko minä, herra B? Ei tämä ole napakymppi, Urpo. On tämä kyllä todellinen amateur hour, mutta milloin se viimeksi on tällaisia palaa. Sama noin, että todella painokaa, että siis ihan oikein.